Juu, moi, mä pelaan mun kaverin kanssa, mutta te ette kuule sitä, koska mä puhun sekaan mikin kanssa. Ja mulla on kaveri, kuka siirtää vähän tätä kameraa täällä. Ja tosin mä en oo tehnyt pitkään aikaa videoita, niin sorry. Mä en oikeastaan oo tehnyt pitkään aikaa videoita. Niin please painakaa sitä motia ja tilausta ja ei muuta kuin mennään videoon. Mennäänkö Battle Royale? Server Battle Royale, okei. Mä en edes huomannut. Okei, älkää välittää. Okei. Joo, ja jos tahotte, että no mä en oikein osaa selittää, mutta jos tahotte pelaa mukaan, niin te voitte katsoa ton nimen tosta ja ottaa kavereiksi. Tuolla näyttää kameratyyppi vähän peukkua. Joo, älkää se. What's gonna out there? Hetkonen, mun pikki. Mä olisin tahtonut vaihtaa mun pikki. Mä unohdin vaihtaa pikki. What's gonna out there? Voila. Okei. Ja mä en oo oikein hyvä YouTubettamisessa, että tää video saattaa yhtäkkiä vaan niinku, mä en osaa julkaista näitä videoita, mutta voitteko te niinku kertoa vaikka mitä on mieli. Periaatteessa mä en oo niin hyvä dubettamaan, mutta silti, no mitä helvettiä. En viiti kiroilla. Granaatti on. Siis mitä mä olin sanomassa yhdessä kohdassa, niin mä oon huono ja niin mitä pitäisi vähän ylemmää sen. Mutta okei, mun kaveri saa hyvää ruuttia. Mulla on vaan se niinku. Okei, niin mä en osaa julkaista näitä ja tää video saattaa yhtäkkiä vaan mennä vähän niinku pois päältä. Tää vaan lopettaa tää video yhtäkkiä jonkun takia. Otat sä se itelles vai? Juu, mulla ei haulukkoa. Täällä on 2 juu. Mä en tarvitse mitään ruskeita. Ei mitään. Mulla on vähän huonot grafiikat Fortis, mutta älkää välittäkö. Mutta toi näytti vähän siltä, että joku oli tekemässä ansa, mutta ei sentään. Jos ette kuule mua hyvin, niin syyttäkää mun, no mä kuvan tablettimella, tää on vähän vaikeet. Niin syyttäkää mun tablettia. Koska tässä ei oo oikein hyvät noi. Allaka bullaka mun. What? Okei. Kato siellä. Onks toi joku mun kaveri tai jotain? Koska mulle
Joo, ei oo tätä, mutta tällä olisi ihan hyvä paikka, mutta ei se mitään. Miksi tää tekee näin? Mä en ole vielä ihan mestari Fortnite-pelaaja kyllä. Ei, mitä tää teki tuolla kameralla? Äsken mitä itsiä? Niin älkää välittäkö, jos tää menee yhtäkkiä vaan pois tää video. Niin muuten sai 2 tappoa. Okei, tappelu. Tää riibuttaa. Okei. Joo, mä oon sun luona. Täällä on sota, Okei, täällä on sota. Okei, no täällä oli sota, mutta täällä on näköjään kuollut ehkä muutama. Mulla ei ole vieläkään edes hyvää luuttia. Täällä riivuttaa. No niin. Tapetaan se. Joo, toi oli mun ensimmäinen tappo, mikä menee tuolla. Ai, sä oot knokissa. Mä en huomannut. Mä en oikeesti huomannut. No niin, okei hyvä. Mä tarvitsen vähän panoksia. Ollikaan. Noin. Okei, mulla on aika paljon panoksia pislassa. Ja no tarvitset sä? Okei, mulla on 2. Joo. Ja niin, tää OG Fortnite oli tullut takas. No niin, kaikki ei varmaan tajunnut, mutta ei se kai haittaa, jotkut ei, jotkut on. Missä tää chesti? Onko se alakerras vai yläkerras? Ilmeisesti yläkerras otan. Mitä tulisi chestistä, herra chestistä? Okei. Tietenkin se on jossain tuo. Okei, mä kuulen, että olisi lähellä, eli se on padapa boom. Joo. Oliko oikeesti? Jonkun nimi, ketä äsken tapettiin, niin sen nimi oli Makkaraperunat. What? Taisi olla joku suomalainen. No, me ollaan suomalaisia, mutta silti täällä on englanti. No niin, se on suomalainen sitten. Ei, mitä hitsiä tää tekee? Okei, onkohan tuolla vuorella ketään? Tuolla ei ehkä ole ketään. Onks siellä ketään? Okei, no mä menen tonne. Joo, otit vähän paljon. Pikkasen vaan. Ei hitsit, meidän pitää mennä tonne. Eli missä... Hetkonen. Hello. Mun kaveri on tuolla ylhäällä. Kumpa mä ylettäis tohon, mutta kai mä tästäkin pääsen. Majoneesi. Englanniksi. Ei oo. Hetkonen, mun videolla on periaatteessa melkein ennätysaika. Koska nyt tää ei oo lähtenyt pois. Miksi mä edes sanon tuolla, ettei se lähde miten? Joo, melkein 10 minuuttia sit se on ennätysaika. No miksi? No mä en kuulu. Lähdetään ehkä veke nyt. Voit tää alue.
Varo, sinne tuli joku. Sun takana. Joo, näin. Laama. Joo. Tuolla on toi laamas käydessäkin. Ho ho ho. Ho ho. Ho ho ho. Hyvä. Oh my god. No. Pikkaset sen siitä. Turha. Mitä hitsiä Topias? Sattuuks tuo? Se ei lopeta Topias. Se mun kaveri kuka tää. Mitä? Mun ennätysaika muuten tällä ajalla. Niinku tällä ajalla. Joo, toi oli. Mulla on ennätysaika mun videolla. Ai se on siinä, mä en tunnistanut, kun se oli puska. Please. Miksi mun kamera on tällainen, mikä kääntyy, kun mikäkin tietää? Okei. Äy.